Ei oo taas Pohjanmaalla menemistä, pojat näkee, että Jukka on meikä. Mä en tuo mitään. Sä oot viime löytänyt jonkun uuden kerppaheikin. Häh? Sä oot löytänyt jonkun uuden kerppaheikin, ne kirjoittaa. Koe. Mä saanko olla ihan hyvä juttu. Eikö sun pitäis ottaa tässä petsuun Hei. Pitäis nähdä viivin. Joo, mä näen hyvin. Kiitos. Arvokas paljon nää hengittää nää. Jotenkin tuosta rätläämisen määrästä näin. Tää tekee näin, niin persvaassa vaan tuntuu, että sieltä niinku ilmaa pakenee. Jäniksen kokoinen palkka. Tää on hauska. Siinä on pieni sellainen niinku tällainen. Just tuli. Joo, ja nyt viivi on sit vaan täysin niinku. Viivillä on täysin murhava katse kameraan. Sä et millään tavalla, se ei saa sun huomiota ollenkaan. Ei oo tullu. Hyvä. Ihan loistavaa. Yes. Ai.